Hyvä kissa. Fiisakas kas. Se hakkaa sitä. Ari, mikä on kissan nimi? Mersu. Mersu. Vitun hyvä nimi. Se kyllä on. Hei. Älös tee noin. Mercedes. Tässä on Arsin Mersu. Nyt Arsi saa kertoa Arsin Mersusta asioita. Se on Emil ja 350 CDI ja nelikko ja 3-litrainen V6 diisseli. Papereiden mukaan olisiko ollut 230 heppaa. Nyt on ei muista, mutta siihen heitettiin just joku pieni ohjelma. Niin vähän enemmän tehoja. Ja sitä saattaa olla vähän kutiteltu. Sen pitäisi olla nelikko. Ainakin kaikissa papereissa ja tiedoissa lukee, niin... Kaikki varusteet paitsi hierovat penkit. Juu, kaikki muut. Niin ja sitten ei ole webastoakaan. Siinä piti olla, jep, kusetettiin. Jep, sitä kusetettiin autokaupassa, luki, että on webasto, mutta eipä ollutkaan. Mut nyt se on siinä, sitä on nyt korjattu vitun monella tonnilla. Mut nyt se toimii tän koeajon ajan. Mennään tänne, tutkitaan vähän tätä, että... Tää nyt tää Bemari-miehen mielipide Mersusta. Ei mainokset löytää! Tässä on Mersu. Mä en näe moottorivikavaloa täällä, missä se on? Se oli tuolla, se oli vielä siellä. Tässä on jotain vikaa, miksei se pala? No joo, tää Mersu on ihan kiva sisältä, tää on tämmönen. Kokonaan muista verhoiluja ja panoraamakatto. Mut siis mulla on parempi kattoikkuna, koska se on semmonen vitun pitkä ja se menee takapenkille, mutta tää on tästä keskeltä poikki ja tota ei saa takaa auki. Kun mulla se aukee kokonaan tonne, mutta on se silti ihan hyvä, mut me varmaan hypätään nyt testailee. Osaanko mä ajaa tätä? Mersussa on vittu täällä penkin säädöt, mitä helvettiä, niiden kuulos olla täällä. Ei helvetissä. Ne on paljon helpompi, sä näet tästä, mitä sä liikutat mistäkin. Kun Bemareissa ne on vittu täällä. Pitää aina vittu näppituntumalla arvata, mistä painaa. Ai et tiedä Bemarin vittu nappeja ulkoa, vittu et oot noobi. Ei oo vaihdekeppiä. Ei, se on täällä. Mä olen ajanut vain kahdella Mersulla mun elämässä. Toinen oli semmonen Wombatti-klooni, mä en tiedä miksi sitä Mersulla kutsutaan, se oli ihan paska. Sitten mä ajoin Wasabin V203 C-Mersulla, se oli ihan ok. Siitä tuli meitsin Bemari tosi paljon mieleen, paitsi se oli vitun pehmeä. Flavia käsijarru varmaan päällä. Juu. Mitä vittua, miksi sä otat sitä pois? Ei kun täällä on tää vitun Mersu käsijarru. Noniin. No mitäs tästä nyt sanottais? Tää ratti, tää on aika vitun löllö. Saaks tästä jonkun sportmoden päälle? Saa. Päästäpä kaasu. Eikö saa, jos on kaasua? Saa, mutta mä en uskalla painaa sitä silloin. Ja tossa. Okei. Okay. No mitä ei se jäykistä rattia. Kyllä. Mitä lujempaa sä ajat, niin sen jäykemmäksi ratti tulee. Aa, okei. Okay. Koska Bemarissa mä tykkään erityisesti siitä, että siinä on ihan vitun jäykkä ratti. Ja täällä on nää vitun läpsypaskat. Juu, tästä saa manuaalia. Ja... Tai ei edes vaihan niitä, jos sä et ite. Tämähän on aika saatanan kova. Mut joo, se niinku, en mä tiedä, mä tykkään semmosista jäykemmistä rateista, mut tääkin on ihan ok ratkaisu. Onks sun Bemarissa tuolla noin kelloa? On. On? Tommonen niinku oikee kello. Aa, ei oo tommosta kelloa, mut mun Mondeossa oli. Niin Mondeossa oli. Onks tää vilkku? Ei? Se on vilkku kyllä kanssa. Pyyhkiät ja vilkut samassa. Siellä on niinku valot, vilkut, pyyhkiät, kaikki siitä samasta viiksestä. Mitä vittua? Tässä on vain yksi viiksi, sitten on vaihekeppi ja vakka. Se lähtee. Oliks tää tuplaturbo vai yksi? Tupla. No joo, se selittää. Tässä on meinaan, kun Bemariin vertaa, kun siinä on singleturbo, niin tässä on ihan vitusti enemmän alavääntöä. Tää lähtee niinku ihan helvetin nopee. Tiedätkö kuinka monta vaihdetta tässä on? 7. Mikä piippas? Onkohan tän nimi Täskäm? Mä en luule, että Mersu vittu leipaus on. Piip, piip, piip! Self-destruction in 30 minutes. Se väittää, että täällä on nopeuskamera, valvontakamera jossain, mutta ei ole. Tiesitkö? On tutkan paljastin, sitten on olemassa myös tutkan paljastimen paljastin, ja on olemassa myös tutkan paljastimen paljastimen paljastin. Tiesin. Jep, johtuu siitä, että on kertonut sulle. Mitäs tästä Mersusta? Tässä ei kyllä oikeesti silleen ole erityisesti sanottava, että tää menee vitun lujaa, mut tosi mukava oikeesti. Tää kyllä tuntuu aika helvetin isolta autolta. Siis tää on ihan vitun laiva. Tää tarvii yllättävän ison tilan, että tää kääntyy.
Jep, musta tuli ehkä vähän mersumies oikeesti. Aika moni on sanonut, kun ne on ajanut tätä, mut ne tykkää sittenkin mersuista. Bemarissa on sama. Bemarissa on ihan sama. Siellä on ollut semmosia ihan... Siis mä muistan, vittu, Wasabi oli ihan jäätävä niinku Bemari-hater. Sit se ajo sitä kerran ja nyt se haluu Bemari. Ja sit kanssa se näki, kuinka paljon maksaa huoltaa mersua. Mut ei oikeesti niinku... Bemari ja Mersu on oikeesti periaatteessa silleen vähän sama asia. Ne tekee tosi samankaltaisia autoja. Ne on vaan kaksi eri vaihtoehtoa. Ja mä tykkään Bemarista enemmän, koska ne mun mielestä näyttää paremmalta. Ja sitten ne on pikkusen halvempia. Siis ainakin yleisesti. Omasta mielestä kanssa Bemarit on vitusti hienompia, mutta kyllä mä oon silti Mersumies. Jep, et ei mulla ole oikeesti mitään Mersuja vastaan. Mun mielestä vaan on Bemaris ne neljä semmoista hirviön silmää näyttää tosi ne siistiltä. Ne on ihan vitun nätit. Jep, se on semmonen hirviö vaan. Ne umpiot näyttää aina niin pihasilta. Jep, mä oon oikeesti ehkä vähän rakastunut siihen mun Bemariin, kun sillä on niin kauniit kasvot. Mistä mä näen paljon tässä pitäisi olla vääntöä? Motonetissä näkee vaan hepat. Googlaa. Ja toi oli vilkut. Mikä tää ylempi on? Vakkari. Aha, Bemarissakin on vakkari vipu. Mielenkiintoista. Mutta tää on myös fiksu auto siitä, että kun laitat vakkarin päälle ja jos joku ajaa sun eessä jos laittaa vaikka vakkarin 100 ja joku ajaa eessä 80. Vittu. Niin tää itte aina. mä vittu kelasin, että toi on pyykiä, et vittu. Missä on pyykiä? Se on se sama, missä vilkut on. Paina siitä napista. Mitä? Vivut helvettiin ja napit kunniaan. Niin tässä pitäisi olla 231. Jep. Mutta vähän on enempi. Jep. En mä kyllä vittu tiedä, tästä on vaikea keksiä sen enempää sanottavaa, kun tää on aika täydellinen auto oikeesti silleen käyttöautona. Et vähän niinku noi dieselibemarit, että jos ne vitun varaosat ja huollot ei olisi niin helvetin vaikeita ja kalliita, niin kaikilla olisi tämmönen auto. Tää on niin hyvä ajaa oikeesti. Nää saksalaiset on ihan parhaita. Antakaa mulle lisää Bemareita ja Mersuja oikeesti. Mä pettyin niin paljon, kun yksi päivä Nelli Orelin, tietö, Snappi My Storissa oli Mersu, mikä suti niinku ylämäessä, ei päässyt ylämäkeen ylös. Sit mä katsoin, että mitä vittu, että näyttää siltä niinku tois etuveto, että siinä etupyörät sutii. Ja se oli se päivä, kun mä opin, että Mersu tekee etuvetosia autoja. Mä, siis mun niinku maailma musertu. Mä tiesin, että Bemari rupes tekee niitä, mitä se X2 ja sitten ne ihmeen ykkössarjalaiset on etuvetoja, mutta Mersu sinäkin oikeesti. Ihan siis törkeetä toimintaa. Sövet koirat tässä näin aina heilumassa. Onko sulla Arsi jotain arvosanaa tästä autosta tai jotain huomautettavaa? No siis. Koitko sä, että tää auto on ollut sen kaiken rahan ja vaivan arvone? No jos tässä ei olisi ollut vittu 15 eri vikakoodia ja vittu takaiskarit poikki ja mitä kaikkea muuta mua vittu kusetettiin tässä autokaupoissa, mutta jos tässä ei olisi ollut mitään, niin on tää kyllä rahansa arvoinen omasta mielestä. Mutta vittu, kyllä huollot ja varaosat vois olla vähän halvempi. Se on se Mersu life oikeesti. Tilaa vaikka muille jakaa, kun tää on farkku. Tää on kyllä hyvä, kun tää on diisseli, kulutus ei oo törkeä, tänne mahtuu kaikki ikäreissut ja kaikkia silleen. Ja näin, mutta Arsilla on hyvä, että sillä on tilava auto, kun ne kaksistaan on vaan ja voi heittää kaikki roskat takapenkille. Jep, varmasti sitä mahtuu. Mä käydä. Ja koira mahtuu ronttiin. Onks tässä semmoset ihmeen keltaiset kolmiot, mikä näyttäis joku on tuolla? Toi ne syttyy punaisella. Oi jumalations, hei kyllä toi vittu keltainen on. Jos ajat tarpeeksi hiljaa, ne on keltaisella, mutta sitten jos sulla on enemmän vauhtia, niin ne on punaiset, jos joku on kyljessä. Totta, näin mä joo. Mielenkiintoista. Ja tää osaa myös jarruttaa itsestään. Jos joku edessä tekee äkkijarrutuksen ja et kerkeä itse reagoimaan siihen, niin Mersu tekee sen sun puolesta. Se on sulle hyvä, kun oot sokea. Tää auto pienentää chanssiä, että Arsi kuolee ihan pikkusen ainakin. Soittaako tää automaattisesti hätäkeskukseen niinku Bemari, jos ajaa kolari? En kyllä vittu tii. Pitäisikö testata? Kyllä luulis, että se soittaa, mutta tässä ei ole kyllä semmoista ihmeen sos-nappiakaan, niin, kun Bemaris on semmonen nappi tässä, mikä soittaa hätäkeskukseen. Mutta se on hyvä ollut. Se on myös testattu, että ajoin siis rajoitusten mukaan semmoitella pienemmällä tiellä ja sitten siellä olikin vähän liukasta eikä meinannut pysähtyä risteykseen. Mä jouduin vetää jarrut lukkoon. Niin tää Mersu puristi kyljet niin kuin penkeistä, laittu penkkejä eteenpäin ja niin kuin se varautui siihen, että tulee joku jysähdys. Meet vaan eteen. Kyllä tällä kerkiä. Kyllä tällä kerkiä. Sori, mä totuin ajan sillä Renaultilla jo. Ja tuo takana niin kuin takapenkeilläkin on ihan helvetisti tilaa, vaikka mä pidän molempia penkkejä ihan takana, niin silti mahtuu jalat oleen siellä hyvin. Ei ole lähelläkään penkkejä.
Ja perärontissa nyt on tilaa vielä ja penkit saa kaadettua napista ja kaikki niinku mitä autolta itse haluaa. About 220 pitkä ja 180 leveen sängyn petari mahtuu tonne, kun penki kaataa. Niin täällä pystyy olemaan yötäkin ja tuijottaa kattoluukusta tähtiä. Itse tykkään kyllä niinku pienistä autoista. Et pitää olla mahdollisimman pieni auto, ettei mahu läskit muijat kyytiin. Et ne ei edes yritä. Ne ei edes harkitse sitä sinne autoon saapumista. On siellä muuten kolmaskin piiksi. Se on semmonen tän mittainen. Missä? Sillä puolella. Mitä vittu? Mitä tää tekee? Se on tää rati. Okei. Sit mä en koske siihen. Se on joku nysävipu oikeesti. Täällä on offroad. Jep. Täällä on erittäin ihana. Tän piti olla vittu ennen talveen valmista vitun liikenneympyrä. Siis kauan tää on ollut tässä? Ihan helvetin kauan. Kut siis tässä ei ollut tätä liikenneympyrää, mutta tähän revittiin auki joskus niinku ikuisuus sitten. Joskus kesän alussa. Tässä ootellessa, että eräs nimeltä mainitsematon huoltofirma korjaa mun auton pohjan tai korvaa. Mä kävin Koskin sittarissa ja ne ei ollut hoitanut sitä yli 3 päivää. Se oli ihan pitullinen jääköntti, koko vitun yläparkin rampin levyne. Niin vittu, mulla meni pohja paskaksi, mun ajoi siitä. Hyvä elämä. Mä pelkään, että toi tapahtuu vielä Bemarille joku päivä. Siis silloin mökkitiellä kolahtanut se pohjan helvetin pahasti. Vaikka kamera. Speed camera right here. Ei kuulu kuin risteyksessä. Tuolla Heikilläkin on tommonen ihme, mikä piippaa, jos on kamera. Tai sekin koko ajan piippaa. Piip, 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 piip. Meni sitten töihin. Kyllä sun olisi pitänyt jollain tiellä vähän kokeilla tämän vauhteja. No en mä tiedä, onko se kauhean olennaista. On se. Meinasin olla vittu heti ojassa tällä, kun tää tuli huollosta. Tässä oli vähän enempi tehoja kuin mä muistin. Sä et voi ajaa nelivedolla ojaa, se olisi nolo. Takavedolla hyväksyttävää, etuvedolla ymmärrettävää, nelikolla ei. Harsista kantoakin näin. Edellinen Mersu Lunari ja tällä Mersulla mä jäin tonne jumiin. Siis mä olin just sanomassa, että nelivedolla ei kanssa saa jäädä jumiin talvella, että se ei ole myöskään mahdollista. No vittu, jäi pohjasta kiinni. No mun bemari, sillä osu koko ajan pohja lumeen, koko talven, kun se on niin matala ja se ei ikinä jäänyt mihinkään jumiin. Kaverin Mersu jäi jumiin, mun työauto jäi jumiin, kaverin työauto jäi jumiin ja mä olin koko ajan vittu bemarilla vetämässä niitä, kun se vaan menee. Se on oikeesti yliluonnollinen vehje, se vaan liikkuu eteenpäin ihan sama missä mä ajan. Mut ei kai siinä. Mä annan Mersulle arvosanaksi 0/5, koska tää ei oo bemari ja tilatkaa jos tilasitte ja nähdään seuraavassa videossa, rakkaat lapset. Mutta tää on tämmönen laiva. On mun pakko toi ronttikin näyttää vielä. Nyt mä demonstroin. Tää on kyllä ihan vitun iso, mut katsokaa, kun minä menen tänne, niin voitte tästä vähän demonstroida. Tähän menisi ainakin joku 3 tai 4 ruumista, jos silleen stäkkää hyvin. Ja sitten täältä näin saa vivuista vedettyä, niin penkit kaatuu ja sitten sinne mahtuu kaikki. Kuuluuko Bemarin lisävarusteisiin silkkihanskat? Ei. Mersulla kuuluu. Se toimii. Tiedätkö, mitä me joudun aina tekemään? Mä tarvin avaimia. Koska mulla ei toimi se vitun nappi. Ja jos mä käyn kaupassa, mun on aina pakko tulla, laittaa virrat päälle. Ja täällä on vähän samanlainen nappi kuin nää ikkunan avaajat. Täältä saa rontin kiinni ja auki. Aika iso struktuuri tää lulu on laittanut. Voin uskoa.